No niin, moro vaan kaikille. Se on Maketsi jälleen kerran uuden videon merkeissä. Tällä videolla tulen kertomaan 5 parasta harrastusta meidän mielestä 2022. Kommentoi tuohon alas sun mielestä parhaat harrastukset. Tai harrastus. Tai mitä harrastat? Kerro tuossa alla, jos haluat. Ykkösen listalta löytyy cheerleading ja vaikka en ole itsekään päässyt vielä harrastamaan niin kuin sitä niin niin pitkän aikaa, niin mun täytyy sanoa, että sitä on tosi kiva katsoa ja sen takia mä otin sen nimenomaan tämän mun listan ykköspaikalla. Kakkosena löytyy telinen voimistelu ja siinäkin on vähän sama homma. Mahtava laji ja oikein mukava katella. Toisaalta ehkä kiva tehdäkin jossain kohtaa. Katsotaan, jos tämä koronaisuus helpottaa. Kolmasena on itse asiassa tämä, mitä mä nyt tässäkin teen, eli tubettaminen kautta striimaaminen. Se on, sanotaan, erittäin mukavaa hommaa. Välillä on vaan niitä hetkiä, kun ei ole niin mukavaa, mutta hei, se kuuluu asiaan. Kiitos ihan jokaiselle, ketä on tilannut tämän kanavan. Jos et oo, niin muista tehdä se tosta. Neljäntenä on aika lailla se varmaan, mikä voi olla monella, tai sitten ei. Leffojen ja sarjojen kattominen. Se on oikeasti kans niinku rentouttavaa ja erittäin jees puuhaa. Varsinkin tällä talvella, kun ei oikein mitään ulkojuttuja voi tehdä. Varsinkaan se, että tykkää käydä uijilla tai luistelemassa, niin silloin on järkevää tyytyä tohon esimerkiksi. Ja se on erittäin jees. Viidentenä. Tätä mä en ehkä itse haluaisi harrastaa, mutta tanssi. Sitä on kiva katsoa. Ja siihen liittyvät dokumentit kautta elokuvat on mielenkiintoisia. Ja jos telkkarista tulee joku, niin kyllä sitä nyt aina katsoa. Että sen takia mä pistin ton tohon listalle. Nähdään seuraavassa videossa. Make kiittää ja kuvittaa. Muista peukuttaa. Heippa.